Sami Metelinen, verkkouutiset, Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Aletaan pikkuhiljaa siirtyä puheenjohtajavaalista varapuheenjohtajavaaliin, joka tapahtuu sunnuntaina. Nyt haastattelussa opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasonen, joka pyrkii jatkokaudelle kokoomuksen varapuheenjohtajaksi. Miksi pyrit jatkokaudelle, Sanni? No mä kampanjoin teemalla Suomi, joka voittaa muutoksen pelon. Mun mielestä kokoomuksen pitää olla tulevaisuuden puolella, eli ottaa niitä rohkeita askeleita eteenpäin silloinkin, kun se jännittää. Se voi tarkoittaa sääntelyn purkamista, kilpailun avaamista, sitä vahvaa markkinataloutta, jolla rahoitetaan yrittäjyydellä ja työllä suomalainen hyvinvointiyhteiskunta, kansainvälistymistä, avoimuutta erilaisuuden edessä ja sit koulutusuudistuksia tietenkin. Sanoit, että silloinkin, kun se jännittää. Miksi se jännittää ihmisiä niin paljon? No muutoksen edessä usein ihmistä jännittää. Ja musta Suomi on nyt semmoisessa kiikkulautavaiheessa, että otetaanko me se askel, ollaanko me tulevaisuudessa edelläkävijä maa vai eikö olla. Ja mun mielestä kokoomuksen pitää viedä Suomea rohkeasti tulevaisuuteen uudistusten kautta. Tarkoittaako se sun mielestä sellaisia niin kuin isompiakin askeleita ja uudistuksia vai sellaista gradualistista, pientä, hiljaista siirtymää kohti jotain tavoitteita? No muutos tietysti tapahtuu askel askeleelta yksi kerrallaan ja meillä on tällä hetkellä hyvä hallitusohjelma, mutta se ratkaiseva asia on, että toteutuuko se ja kokoomuksen pitää toimia sen puolesta, että hallitusohjelmapäätökset, myös ne vaikeat, viedään toimeen. Ja että meillä on rohkeutta tutkia uteliaasti sitä, että mitä esimerkiksi tiede, teknologia, ihmisen kekseliäisyys voi saada aikaan. Mä katson mun 3-vuotiaasta pientä kotona ja mietin, niin miten hän tulee niin kuin ajattelemaan, kun mä kerron hänelle, että silloin kun mä oon ollut pieni, ei vielä ollut internettiä keksitty. Niin me ei todellakaan tiedetä siitä, että mitä ihminen voi keksiä, mutta meidän pitäisi olla edistyksellinen puolue, joka rohkeasti tarttuu uuteen. Kiitoksia oikein paljon, Sanni, ja paljon onnea varapuheenjohtajavaaliin. Kiitos oikein paljon. Ja vielä loppuun sanon sen, että Forssassa nostimme viime kuntavaaleissa demarikaupungissa yli 100 vuoden demarivallan jälkeen kokoomuksen 10% kannatushypyllä Forssan suurimmaksi puolueeksi. Kokoomuksen pitää tavoitella tätä ihmettä kaikkialla Suomessa. Kiitos.